No, onhan se. Veto on veto. Veto on veto. Vain ja ainoastaan operaation vakiduunin vuoksi. Eikö suuhun asti? Tarvitse olla sen sijalle. Ei naurata. Sankarisuoritus. Mä uskon jo, ei toinen sankarisuoritus. Sanojensa mittainen mies. Aatko syömään ilmastoa, kyllä. Mut kyllä mä pyrin nyt maistamaan kaikkia, ettei... Ota siihen muuten sitä hilloa Tähän? kunnolla. Joo. Ota ihan pienen palan ja helvetisti hilloa. Mitäs tää nyt oli? Se oli vuohenjuusto, se on tosi hyvä. Vuohenjuusto, missä on valkohometta ympärillä. Ja helvetisti sitä hilloa. Kunnolla sitä hilloa. Kunnolla. Ihan mieletöntä. Joo, nyt se menee alas. Joo. Jos sitä niinku juuston syöjälläkään, ota nyt saatana enemmän sitä hilloa. Siis vuohenjuusto on erittäin hyvää, herkullista. No naiset kattoo tuolla, että mitä tää... Viikunahillo tosi hyvä. Ei voi kuin kunnioittaa. Ei voi kuin kunnioittaa. Ei oo pakko tehdä. Kyllä mä uskon jo. Tää on yksi vedonlyönti. Mä en oo syönyt 30 vuoteen juustoa ja mä hävisin yhden vedon ja nyt mä joudun syömään. Nyt ollaan ristiriitaisessa tilanteessa. Ja kun mä venturein. Se oli sitä mierot. Ota tätä Roquefortia. En ota. Mitä tää oli? Tää. Mozzarella. Se on hyvin mietoa. Joo. Erittäin Kiitos huomioinnista. Pitikö tää kanssa olla jotain? Eikö se mene ihan silläkin? Se narskuu kivasti. Ei se narsku mitään suusta. Vittu. Ota pienen. Voit ottaa se hillo, jos tuntuu siltä, että haluat sen jotain päälle. Mut se on tosi mietoa. Se on melko kuin voita. On tääkin reilu. Kyllä nyt on uskottu. Ei lyöttylyvä enemmän. Ei voi vaatia mieheltä. Annetaan. Onhan siinä nyt 2 jäljellä. Me maistetaan millä ne maistuu. Ei sitä tiedä, jos joku niistä olisi hyvää. Tsemppi. Ja tää oli sitten... Manchego. Se on espanjalaista vuohenjuusto. Niin, vuohenmaitojuustoa. Se saattaa olla myös lehmänmaidosta, mutta yleensä vuohen. Terävä maku, suolainen. Se on aika kuiva. Ihan sama mikä.
No. Pureskeltu, maisteltu. Hienostu. Ja sitten oli tää piparijuusto lopuksi. Roquefort. Älä ei syö sitä. Vahvaa sinihomejuustoa. Piparin päälle. Tää on semmonen No, no niin, jos teräsmies vetää niinku sinihomen siis pitikö se laittaa tän päälle? Sen Joo, päälle hyvin, mä- ota hyvin pieni pieni- nokareja hyvin pieni siihen nokare. päälle ja, Joo. joo, ja sitten Just koko noin. pala suuhun. Vedäkin se enemmän varmaan kuokkesi. Aluksi oli hyvä, kun maistui vaan piparia. Yksi mun lempparijuustoista, Sami. Siinä meni jumalaa. Ei. Hei, Ehkä parempaa nyt pysty, mutta... Tää riittää oikein hyvin. siis Enemmän se kuin me näki- Se ajateltiinkaan. näki, että Mutta... miten ison effortin sä teit tossa. Toi on aivan upea suoritus. Mä oon ylpeä susta. Oikeastaan operaation vakiintunut mun puolesta. Nyt on ihan pakko kysyä, Sami, että miltä nyt tuntuu? Vatsassa kiertää. Toivottavasti yhteiskunta on nyt pelastettu ja nälähätä poistettu ja kaikkea muuta hienoa. Joo. Nauttikaa toki. Joo, eikä Juodaan vaan, nautitaan. Kierros.